Heippa rallaa. Oon itse ihan hirveessä influenssassa, kauhea flunssan nokkatukossa ja kaikkea, mutta tuolla pomokoiralla on vielä huonompi tilanne. On tässä syksyn aikaa oireillut ja on enemmän näitä huonoja päiviä kuin hyviä päiviä. Kipuja tuntuu olevan, niin käytettiin tuo eläinlääkärillä viime viikolla ja imusolmukesyöpähän sieltä löytyi. Ja sitten semmoinen päätös heti saman tien siellä, että huomenna maanantaina on sitten tämä eutanasia ja pääsee pomo kivuista pois. Vaikeahan päätös tämä oli, mutta pakko tehdä. 10-vuotias koira ihan pentuna tullut meille ja on ollut joka paikassa mukana. Ihan venekoira ja tuolla pitkin mökeillä ollut ja kiva on ollut. Kiitos pomolle. Nyt annetaan vielä herkkuja tässä. Ja muillekin koiraomistajille tiedoksi. Sitten kun se eteen tulee, niin älkää pitkittäkö. Vertaistukea on saatavilla. Kaikilla omistajillahan tämä on jossain vaiheessa tavalla tai toisella edes. Harvoin ne koirat tai lemmikit kuolee tonne rauhallisesti nukkuessa, että aina siinä on jotain. Moro!